lehdistötilaisuudessa. Päävalmentajat Jukka Rautakorpi Tapparalta ja Jyrki Aho Bluesilta. Aloitetaan vierasjoukkueesta. Jukka, kommentit pelistä. No joo, oikeastaan se suunnitelma tuohon peliin, niin valmistautuminen oli hyvä joukkueessa kyllä, että pelattiin. Kaksi erää erittäin hyvin, puolustettiin hyvin ja tietysti myös pitää muistaa se, että oltiin tehokkaita maalintekopaikoissa. Meillä ei niin hirveästi ollut, mutta oikeastaan tehtiin niistä paikoista maalle, kun ne tuli meille. Että ei hirveätä määrää ollut, mutta pyrittiin puolustamaan koko ajan tiukasti ja sitä kautta saatiin pidettyä plussi kaksi erää tuolta pois maalintekopaikalta. Että sinne mielessä ihan hyvä suoritus joukkueelta ja tuli hyökkäyspelaaminen. Totta kai kun pääsit johtoasemaan, niin tulee sitä rentoutta ja helppoutta siihen. Mutta niin kuin sanoin, niin hyvä puolustaminen oli pohjalla koko ajan sille pelaamiselle ja joukkue oli hyvin sitoutunut. Pystyttiin jatkamaan sitä peliä, mitä me pelattiin lauantaina tuolla Lappeenrannassa. Ja nyt sitten huuletaan, että yritetään taas löytää seuraavan peli uusia aseita. Mutta hyvä peli meiltä kaiken kaikkiaan, kaksi erää varsinkin oli erittäin hyvä. Kiitos. Kiitoksia ja Jyrki Aho Blues kommentit. No käänteisesti voisi sanoa tuossa tuon mitä Jukka sanoi ja meiltä surkea esitys kauttaaltaan, vaikka niitä maalipaikkoja ei tosiaan välttämättä nyt niin paljon ollut Tapparallakaan, mutta Tappara oli todella tehokas tuossa pelissä ja kyllä siinä se oikein viisaus, mitä Jukka sanoi, niin kyllä Tappara oli paljon valmiimpi tähän peliin pelaamaan sitä peliä ja antaa itsestään tuolle pelille, että siitä pitää tietysti nostaa hattua niin vastustajan joukkueelle ja sitten taas antaa raippaa omalle joukkueelle. Oikeastaan siinä se. Kiitoksia. Onko toimittajilla kysymyksiä? Minkälaista palautetta annoit joukkueelle Pukukopissa pelin jälkeen? No se mitä palautetta siellä annetaan kohta edelleen, niin se on sitten se on joukkueen asia, että se käydään siellä ja koitetaan tajuta taas jotakin tästä jääkiekosta. Onko muita kysymyksiä? Päätetään tämä lehdistötilaisuus tähän. Lauantaina sitten jatketaan.